Näkyykö? Hei vaan kaikille. Tosiaan Mäkihallilan Essia Pirkanmaan Kenevo-hankkeessa projektipäällikkönä toimin. Sellaista me vähän kuin tuossa viime viikollakin kollega Kaapo-hankkeiden projektipäälliköiden kanssa puhuttiin, että, ja näitä, yhdessä näitä esityksiä vähän katsottiin, ettei nyt kaikki ihan samoja asioita tässä puhuta, niin tultiin myös siihen tulokseen, että vaikka mä tämän aloitan, niin mulla ei tässä nyt mitään Kaapon ABC, eli semmoisia ihan perusperiaatteita, ei ole tässä materiaalissa. Eli niitä kannattaa sitten lueskella vaikka sieltä laatusuosituksesta viimeisimmästä. Siellähän on ne jokaiselle kunnalle, maakunnalle suositukset olemassa ja sekä myös siellä Kaapo-hakujulistuksessa. Toki täällä tulee sitten mun matskussa varsinkin vähän sitä kustannustehokkuuden näkökulmasta niitä perusperiaatteita myös. Mutta Pirkanmaalla, miten ollaan toimittu? Lähdettiin 2016 vuoden lopulla liikkeelle ja mukana meillä on suurin osa Pirkanmaan kunnista, ainoastaan noin Pohjois-Pirkanmaan sote-palvelunsa ulkoistaneet. Kunnat eivät valitettavasti työhön lähteneet. Tavoitteena, että sieltä meidän paikallisesta Kaaposta, joka nimettiin ikäneuvoksi, ikäihminen, hänen läheisensä, omaisensa saa neuvoa arjen kysymyksiin, apua arjessa selviytymiseen, kotona asumiseen. Tällaiset visiot, arvot, asiakaspalvelulupaukset rakennettiin aika lailla siinä hankkeen alkuvaiheessa. Ajateltiin, että näillä ulkopuolinenkin saa selvää, että mistä tässä hommassa nyt oikeasti on kyse, kun puhutaan ikäihmisten neuvonnasta, asiakasohjauksesta. Arvoiksi yhdessä näitä muuten vanhusneuvostojen kanssa rakennettiin. Tuli sitten ratkaisukeskeinen, kunnioittava, yksilöllinen, vastuullinen, tasavertainen. Eli varmasti niitä termejä, mitkä ihan kaikki asiakasohjausta, neuvontaa rakentavat maakunnat ja kunnat voivat allekirjoittaa. Ja niin kuin siinä aamunkin puheissa tuli, niin visiohan hommalle tietysti myös pitää olla. Ja se me muotoiltiin noin, että neuvontapalvelut ja asiakasohjaus on tunnettuja, helposti saavutettavia, vaikuttavia. Ja ikäihmiset kokee, että saavat apua oikea-aikaisesti ja ratkaisuja elämäänsä tasaveroisesti riippumatta siitä, missä päin Pirkanmaata asuvat. Ja myös asiakaslupaus haluttiin tuohon sinä muotoon rakentaa, että ikäihminen kokisi, että häntä autetaan, kun hän ikäneuvoon yhteydessä on ja häntä kuullaan. Yhdessä löydetään vaihtoehtoja, että asiakasohjaaja kulkee rinnalla, huolehtii, että asia tulee hoidetuksi. Nämähän ne Kaapo-mallin perusperiaatteet käytännössä on. Meidän kirjattiin tällaiseen muotoon. Tämä kolmiokuva on tänään jo täällä muutaman kalvoissa näkynyt siellä päivin ja myös tuossa Antin ennen lounasta. Se ei ollut ehkä kolmio, mutta kyllä ne oli samat asiat, ne oli tähän muotoon kirjoitettuna. Mutta niin kuin tämä kolmiokuva parhaiten myös sitä neuvontaa asiakasohjausta kuvaa juuri ja on lähtökohtana just se, että asiakas kokoo palvelunsa neuvonnan ohjauksen tuella ja että asiakasohjaaja sitten on se, joka kokoo sen ajantasaisen tiedon avulla asiakkaan tarpeiden pohjalta oikean osaamisen oikeaan paikkaan. Me otettiin myös ehkä tässä meidän kuvassa myös kantaa siihen, että tietysti myös lähtökohtana on se eheä asiakaspolku ja juuri se, mitä noissa päivän aikaisemmissa Kaapoon asiakasohjaukseen viitanneissa puheissa jo nousi, niin juuri tämä asiakassegmentointi, eli että se suurin osa väestä ihan tavoitetaan tuolla yleisellä neuvonnalla, viestinnällä, ja sitten tuolla kolmion kärkipäässä. Kärkipäässä sitten tietysti se yksilöllisyys ja niiden asiakaskontaktien laajuus kasvaa. Kolmion alle vähän ollaan kirjattu, että mitkä olisivat ne mahdolliset tuottajatahot sitten siellä tulevassa maakunnassa. Katkoviivakolmiossa kuvaa sitä, että se on se kohta, kun se laaja-alainen palvelutarpeen selvittäminen sitten tehtäisiin ja
se olisi sitten tosiaan tulevaisuudessa siellä maakunnan liikelaitoksen tehtäviä näillä näkymin sen lakiluonnoksen mukaan, mutta sen verran allekirjoitan kyllä hyvin noi Antti Parpon edellisen esityksen puheet, että siinä saattaa jotakin ristiriitaa ehkä olla, että hyvä kun sitä mietitään laajemmin. Mutta muuten tässä puheessani tänään myös myöhemmin noista lähitoreista, jotka myös siellä Anjan puheessa näkyivät ja myös tuosta CGI:stä, eli miten me ollaan sitä lähdetty myös tässä tunnistettu hyväksi käytännöksi ja ottamaan tähän asiakasohjaukseen mukaan. Me mallinnettiin tämä kaapomalli, joka tällaisen kolmiosaan on jo ihan akujulistuksessakin tehty, niin tämän näköiseksi. Eli siinä näkyy selkeästi tuo ensimmäinen vaihe, eli neuvonta, ohjaus, sen ensivaiheen tarpeen tunnistaminen. Ja kakkosvaiheessa sitten puhutaan just siitä maakunnan yhteisestä keskitetystä asiakasohjauksesta, joka on se asiakkaan ääni, jossa tehdään ne laaja-alaiset palvelutarpeen arvioinnit, päätökset. Siellä seurataan ja koordinoidaan sitä palvelukokonaisuutta. Mutta sitten myös, että siellä on näkyvissä toi kolmas kohta, eli se palvelutuotanto, koska sehän voi sitten, jos mennään siihen kohtaan, että asiakkaalle päädytään yhdessä hänen kanssaan laatimaan se palvelukokonaisuus, niin asiakasohjaus on tosiaan se, joka sitä seuraa ja koordinoi, mutta se palvelukokonaisuushan voi koostua mistä vaan palveluista, yksityisistä, julkisista, itse hankituista. Mutta se ehkä, mitä just tässä myös korostan täällä alussa, miksi meillä vaikka tuo neuvontapuhelin tuolla näkyy niin, ja lähitorit, niin on sen takia, kun me ollaan niitä tässä hankkeessa erityisesti kokeiltu, niitä tuossa myöhemmin. Mutta juuri se, että se digitaaliset neuvontapalveluthan tietysti on nyt ja erityisesti jatkossa se isoin osa, mistä ihmiset varmasti mieluiten, varsinkin läheiset omaiset jo tässä nykyhetkessä tietoa haluavat hakea. Mutta se asiakkuus siihen ikäneuvoon kaapoonhan voi syntyä myös jo sairaalassa tai sote-keskuksessa. Mutta se on kaikki tässä, tätä samaa eheää yhteistä asiakaspolkua tässä toteutetaan. Mut joo, just sanoin, että mikä tuossa äskeisessäkin puheenvuorossa varmasti nousi, että vaikka meidän ei pidä ajatella niitä ihmisiä, tätä ikääntymistä semmoisena kulueränä, eikä tarvitsekaan, koska meillä on tämä asiakasohjaus siihen ratkaisuna. Ollaan kuvattu sitä just tällä tavalla, että käytännössään asiakasohjaus kustannustehokkuuden työkaluna tarkoittaa just sitä, että se on se asiakasohjaaja, joka niitä palvelupäätösten tekemisen kautta, jatkossa puhutaan siis varmasti enemmän asiakassuunnitelmastakin, niin kohdentaa ne resurssit sinne asiakkaan asiakassuunnitelmaan. Eli käytännössä se on eri tuotantoyksiköiden budjettien toimeenpanemista. Ja se toimiva asiakasohjaus ratkaisee tässä nykyhetkessä sen kunnan ja maakunnan kokonaiskustannukset ja palvelujen laadun. Ei ainoastaan vasta siellä tulevassa valinnanvapauden maailmassa, vaikka se juuri niin kuin Antin sanoin, on siellä ihan elintärkeä toiminto. Mutta asiakasohjaus on siis sitä kustannusrakenteen hallintaa, mutta huomioitava, että se ei ole budjetin hallintaa kuitenkaan, eli johtotasonkin on ymmärrettävä se, että se raha ei ole se ainoastaan ohjaava tekijä siinä päätöksenteossa. Tampereella, jossa keskitetty asiakasohjaus on toiminut jo kymmenisen vuotta, niin on tutkittu, että yksi asiakasohjaaja kohdentaa niillä päätöksillään niin noin 5,5 miljoonaa euroa vuodessa, eli 20 000 euroa työpäivänä, eli ei ole tosiaan mistään vähäpätöisestä hommasta kyse nyt, eikä tietysti jatkossakaan myöskään siellä tulevaisuudessa. Mutta että tosiaan myös huomattaisiin se juuri niin kuin tämä Kaapo-hankkeenkin tämä rajaus, että kuinka tärkeää se neuvonnankin toimivuus on, niin koitettiin sitä tällä tavoin vähän eritellä niitä eri
tarkemmin niitä eri kokonaisuuksia, mistä tosiaan se kustannustehokkuus, vaikuttavuus sitten syntyy. Eli tosiaan silloin, kun niillä varsinkin jo siellä varhaisemmassa vaiheessa asiakkaille löydetään ratkaisuja semmoisen ensivaiheen palvelutarpeen arvioinnin perusteella, niin ihmiset löytävät tiensä sinne helpommin omarahoitteisten palvelujen käyttöön. Näin ollen tukevat muun muassa sitä paikallisyrittäjyyttä, eli pitäisi myös olla kuntien jo nyt ja jatkossakin varmasti kiinnostuneita kunnan elinvoiman myös tästä asiakasohjauksen kehittämisestä ja neuvonnan kehittämisestä. Ja ylipäätään ne sinne säännöllisten palvelujen piiriin siirtyminen menee myöhemmäksi, koska saadaan sitä tietoa niistä palveluista ja sitä ohjausta neuvontaa jo aikaisemmin. Se vähentää asiakasohjauksen kuormitusta, kun se neuvonta toimii ammattimaisesti hyvin siellä alkuvaiheessa. Ja tietysti erityisesti tämmöisten lähitoritoiminnankin ansiosta me saadaan just sitä osallisuutta ja yhteisöllisyyttä tuettua. Mutta sitten siellä ne asiakasohjauksenkin vaikuttavuudet ovat just siinä, että kun se tehdään se kokonaisvaltainen laaja-alainen palvelutarpeen arviointi just siihen asiakkaan voimavarat hyödyntäen hänen tarpeistaansa lähtien, niin niillähän sitten pärjätään pidempään myös yleensä niillä kevyemmillä palveluilla. Mari esimerkiksi just on usein käyttänyt sitä sanontaa, että yhden koon sukkahousut ei istu kellekään, ja sehän on aika hyvin kuvaa just tätä asiakasohjauksenkin perusperiaatetta, että kaikille räätälöidään se heidän tarpeisiinsa sopivat ratkaisut. Se, mitä ollaan jo nytten tosiaan huomattu näiden kokeilujen avulla, että kun tosiaan toi neuvonta tavoittaa sen 100% kansalaisista, niin heistä sieltä lähitorin puhelinneuvonnan asiakkaista noin 1-20% sit siirtyy sinne asiakasohjaukseen, laaja-alaiseen palvelutarpeen selvittämiseen, ja varmasti toi luku pienenee vielä jatkossa täällä Pirkanmaallakin, mutta nämä on nyt näitä meidän alkuvaiheen puhelinneuvonnan aloittaneita lukuja osin tuossa. Mutta muun muassa Tampereella näistä toimineista lähitoreista on saatu niitä tuloksia, että vaan 1% tarvitsee siirtää asiakasohjaukseen, että muuten he saavat sen tarvittavan tuen siellä aikaisemmin. Mittarit valmisteltiin myös lähtökohtana, että miten me oikeasti saadaan sitä vaikuttavuutta, laatua, toiminnanohjausta näkyviin tästä mallista. Tuohon alle kuvaltiin niitä vähän tarkemmin, ja jokaista kohtaa on vielä sitten ne tarkemmat mittarit tehtynä ja jaettuna tuohon neuvontaan ja asiakasohjaukseen. Kaikki ne, mitä me siihen ideoitiin, ei ole vielä käytössä, mutta aika iso osa jo tällä hetkellä on. Eli saadaan jo tässä kokeiluaikana hyvin niitä tuloksia näkyviin. Tietysti nämä, niin kuin tuossa aikaisemminkin diassa oli, että ne näkyy sitten pidemmällä aikavälillä, ne siihen palvelurakenteeseen vaikuttavat tulokset. Ne ei ole ihan kahden kuukauden juttuja, mutta ne on niitä lopullisia vaikutuksia sitten, kun se asiakasohjaus toimii. Mutta mitä me ollaan käytännössä tosiaan tehty, kun kokeiluhankkeesta kyse? Tuossa oli ne meidän kokeilut, miksi niitä nimitettiin ja lähdettiin käytännössä pääsääntöisesti viime vuoden lokakuusta lähtien työstämään. Puhelinneuvonnasta, lähitoreista, asiakasohjauksesta, jossa CGA:sta mulla tässä vähän enemmän, että jätän tällä kertaa tuosta kuntoutuksesta ja omaishoidosta kertomatta. Omaishoidosta me kuullaan tässä seminaarissa vielä paljon enemmän tuolta Ossi-hankkeesta. Puhelinneuvonnan lukuja lähdettiin sitä siis lokakuun alusta. Hankittiin palvelu, kunnat hankivat palvelun ulkoa, koska totesivat, että voisi olla haastetta, jos sitä lähtisi itse toteuttamaan. Puhelut on ollut sellaista näissä hankekunnissa
reilua 200. Näissä luvuissa ei ole siis Tampere ja Orivesi mukana, jossa on kotitoripalvelun kautta puhelinneuvonta toiminut jo vajaan kymmenisen vuotta. Aiheet on ollut pääsääntöisesti, isoin aihe kokonaisuus on ollut sosiaalipalveluista, mutta paljon myös kaikkea muuta. Voisi jopa sanoa, että maan ja taivaan välillä. Siellä muun muassa esimerkiksi aika selkeästi noussut, että jos jossain kunnissa on vaikka ollut hetkittäistä jotakin haastetta kotiutusten osalta, niin se on kyllä selkeästi heti näkynyt siellä puhelinnumerossa ja sieltä on sitten viestiä välitetty kuntaan, että nyt tarttisi jotain tehdä. Lopputuloksena suurin osa ovat pärjänneet sillä neuvonnalla ja joka puhelun päätteeksi ollaan aina kysytty, että tulitko autetuksi, ja yli 80% sanoi, että kyllä tuli autetuksi. Et puhelinneuvonnalla ollaan jo tässä vaiheessa onnistuttu tosiaan karsimaan niitä vain neuvontaa vaativien asiakkaiden yhteydenottoja sinne asiakasohjaukseen. Ja tietysti niin kuin tärkeimpänä se asiakaskeskeisyys, eli nyt on se yksi puhelinnumero, mihin ihmiset voi ottaa yhteyttä. Ei tarvitse niiltä kuntien nettisivuilta lähteä etsimään. Yksi oli se, mitä me tietysti rakennettiin tähän semmoinen palveluvalikko tämän työn pohjaksi, että sillä puhelinneuvojalla on sitä tietoa antaa sille soittajalle, niin siinä jo esimerkiksi hyvin näkyi se, että kyllä niissä kuntien nettisivuissa on aika paljon parannettavaa, että kyllä siinä saa aika velho olla, että sieltä aina oikean kysymyksensä, oikean vastauksen löytää. Haastetta meillä on vielä joissakin kunnissa vähän niiden yhteydenottojen ohjautuminen ohi sen puhelinneuvontanumeron, soitetaan ehkä johonkin vanhoihin numeroihin, tai ylipäätään vaikka nettisivuja ei olla saatu päivitettyä, että se saattaa Googlehaun perusteella heittää vaikka sosiaalityöntekijän numeron sinne ensimmäisenä. Eli sitä markkinointia, sitähän se on näissä meidän ensivaiheen ennaltaehkäisivissä omaehtoisissa palveluissa aina kyse. Mutta lähitori, mikä se on? Eli lähitorilla tarkoitetaan, se on pääsääntöisesti tämän Sintra-hankkeessa mallinnettu toiminta. Lähitoreja on Tampereen kaupungilla ollut jo pitempään 4-5 kappaletta toiminnassa, ja nyt sitten hankkeessa sitä toimintaa, tai perustettiin uusia lähitoreja nyt kaikkiin näihin hankekuntiin. Sen lähtökohta on, tai millä varsinkin ihan alussa lähdettiin liikenteeseen, olisi se, että siellä olisi sitä samoin tavoin ammattimaisesti toteutettua ohjausta ja neuvontaa saatavilla. Mutta ennen kaikkea lähitori on semmoinen paikallinen palvelupiste, jonka toiminnan ydin on siinä hyvinvointia edistävässä toiminnassa. Se voi toimia liikkuvasti, siellä voi olla etänä toteutetaan palveluita. Ennen kaikkea ehkä varsinkin just tässä keskustelussa, mitä Pirkanmaallakin parhaillaan käydään, että kun mietitään, että onko tämä lähitori nyt kunnan vai maakunnan tehtävää, niin me nyt ollaan selkeästi sitä mieltä, että kunnan tehtävähän tämä on tämmöinen ensivaiheen tuki ja toiminta, ja vähän ollaan määriteltykin, että se lähitori olisi silleen, että 80% sitä hyteä, 20% sotea. Eli toisaalta myös, kun siellä on sitä ammattimaista ohjausta, neuvontaa, niin siinä lähitori on myös semmoinen portinvartija osin sinne tulevan maakunnan raskaampiin sote-palveluihin, mutta myös toisaalta juuri se jatkumo siinä kunnan, maakunnan palveluiden välillä. Ylipäätään ne kaikki palvelut, mitä siellä tarjotaan, mitä on saatavilla, kattaa kaikki yksityiset, julkiset yhdistysten, järjestöjen ja ennen kaikkea yhtenä tärkeimpänä se on myös areena sille vapaaehtoistoiminnalle. Eli just tämä yhden luukun periaatehan lähitorissa parhaiten toteutuu, eli se on piste, jossa voi ratkaista suuren joukon tarpeita yhdessä paikassa yhdellä käynnillä. Yhtenä esimerkkinä just tästä, mitä ollaan tuolla Pirkanmaan lähitoreilla lähdetty kehittämään juuri tästä eri yhdistysten ja tai muuten tästä toimijoiden yhteistyöstä, on Kelan etäpalvelu, joka on alkanut meidän muutamilla lähitoreilla. Eli jos asiakas on tuonne ohjaukseen neuvontaan tullut ja siinä sitten puheen keskellä selviää, että no nyt vaikka se lähitorin neuvoja ei nyt jossakin Kela-asiassa välttämättä
osaakaan auttaa, niin voidaan siltä istumalta avata sitten etäyhteys suoraan Kelan asiakasneuvojaan ja saadaan se asia siltä istumalla yhdellä käynnillä ratkaistua. Tästä on niitä käyntiä, mitä ollaan saatu, niin totta kai hyvää palautetta tullut asiakkailta. Ja ennen kaikkea lähitodinnan idea on se, että siinä on ne asukkaat, alueen asukkaat mukana sitä kehittämässä. Eli se ei ole sitä tyypillistä, että siellä sote-perusturvan työntekijä tekee puoleksi vuodeksi ohjelman ja sitten sitä vähän jossakin infotaan ja toivotaan, että tulee asiakkaita. Asiakkaat jo ihan siinä alkuvaiheessa mukana sitä toimintaa kehittämässä. Tietysti se on todettava, että vähän ne ominaispiirteet, resurssit, varsinkin tässä alkuvaiheessa määrittelee hyvin paljon, on nyt määritellyt niitä lähitorien vaikka aukioloajoja hankkeessa. Asiakasohjauksesta sinänsä en nyt ihan niin paljon kerro, koska Marjut kertoo siitä mun jälkeen vähän syvällisemmin, mutta sen verran ihan noita kokemuksia, että tosiaan Tampereen ja Oriveden asiakasohjaajien lisäksi, joita meillä on jo 10 vuotta ollut, niin nyt lokakuussa aloitti 38 uutta asiakasohjaajaa. Ollaan laadittu yhteiset toimintaohjeet, joita nyt tämän kokeilun aikana koko ajan päivitetään, kehitetään. Yhteisiä tapaamisia meillä on ollut jatkuvasti ja tosi laajasti koulutuksia. Asiakasohjaajan tehtävän kuva on muun muassa nyt tässä just valmistunut. Eli aika pitkälti voisi todeta, että tämä malli on juurrutettu kuntiin. Et seuraavaksi meillä on tietysti näitä yhteistyöprosesseja erityisesti muiden tahojen kanssa tässä on vielä viilattava. Opittu paljon, nämä on tuossa oikealla suoraan oikeastaan hanketoimijoiden kommentteja, että miten he ovat jo tässä vaiheessa kokeneet, että mitä palvelu on tuonut, niin just sitä, että palvelu sen asiakkaalle nähden on parantunut, kun nyt on se yksi taho, joka on perillä sen asiakkaan kokonaisuudesta ja siitä tilanteesta. Ja ylipäätään meillä on myös noi kotihoidon tukipalvelujen kriteerit hyväksyttynä siinä hankkeen alussa, niin se luo sen tasa-arvoisen pohjan, että niitä palvelujen myöntämiselle sitten kaikille. Mut lyhyesti vielä sitten tuosta, mikä tämä CGA, mistä puhuin. Me tunnistettiin aika lailla vuoden jälkeen, kun tätä hankettyötä, tai puolen vuoden jälkeen, kun oltiin hankettyötä tehty, että tehty semmoisissa isoissa työryhmissä keskusteltu perusperiaatteita, että ne tällä hetkellä käytössä olevat työkalut ja tiedonkoonnit aina vähän sijoittuu sinne myöhäiseen vaiheeseen, eli just sen asiakkuusprosessinkin, sen kulmiokuvan katkoviivan jälkeen. Ja silloinhan myös kuntoutuksen suunnittelu on usein ihan vähän liian myöhässä. Ja se ennaltaehkäisevä työ, varhaisen puuttumisen mahdollisuudet alkaa usein olla menetetty. Sitten tunnistettiinkin tämä CGA, eli laaja-alainen moniammatillinen geriatrinen arviointi, työmenetelmänä semmoiseksi sovellettavaksi kohteeksi, että eikö sitä kannattaisi jo vähän varhaisemmassa vaiheessa käyttää tai ylipäätään edistää sen käyttöä. Se myös toisi paremmin näkyviin tämän monessa kunnassa käytössä olevan RAI-arviointijärjestelmän hyödyt yhä enemmän. CGA:han on silleen vakiintunut käsite ja sillä tarkoitetaan tosiaan, että sen yhden sairauden sijaan hoidetaan koko ihmistä ja moniammatillisesti. Eli se ei ole yksinomaan mikään, niin kuin, että asiakasohjaaja yksin koko tätä palettia ratkaisisi, ei todellakaan, vaan siinä on monia toimijoita, geriatria, kotihoitoa ja niin edelleen mukana. Ja tästä ylipäätään CGA:sta on tosi vahva näyttö siellä geriatrian puolella. Mutta mikä siinä niinku just enemmän sitä kuvaa, CGA ei ole todellakaan mikään semmoinen testipatteri, joka vaan pamautetaan ja tehdään ja kaikki on sitten hyvin, vaan se on enemmän ajattelutapa, jolla me saadaan systemaattisemmin nyt näkyviin kirjattua ja sovittua, analysoitua se tieto, mikä on tällä hetkellä ehkä ollut vähän hajalla sinne asiakassuunnitelmaan, just silleen, että kaikki ne tahot tietää, että mitä tässä tavoitellaan,
tavoitellaan ja mihinkä ollaan menossa myös siellä jokapäiväisessä hoitotyössä. Ja ennen kaikkea ollaan myös huomattu, että se lähentää tätä asiakasohjaukseen kotihoidon välistä työtä, sen asiakassuunnitelman toteuttamista. Tuosta CGI:stä tolleen yleisesti, en rupea näitä jokaista palluraa käymään läpi, nämä materiaalit ilmeisesti kuitenkin tulee nettiin, ymmärtäisin, niin voitte tähän paremmin tutustua, mutta tällaista ollaan hankkeessa rakennettu. Mut ylipäätään ikäneuvo kokonaisuus, hankehan loppuu lokakuun lopussa, mutta ajateltiin, että ei nyt olla semmoinen perinteinen hanke, että sitten kaikki palaa takaisin omiin hommiinsa. Ei todellakaan niin. Sitä ollaan nyt tässä touko-kesäkuussa viemässä lautakuntiin, että asiakunnillekin, että he sitoutuu tähän, että myös hankkeen jälkeen, hankerahoituksen jälkeen tämä asiakasohjaus, lähitorit juurrutetaan kuntiin ja että lähdetään myös puhelinneuvonta kilpailuttamaan yhdessä ensimmäisessä kunnassa. Eilen tämä jo hyväksyttiin ja myös ollaan siis tiiviisti ikäneuvon mukana Pirkanmaan maakuntavalmistelussa siellä sisällä ja siellä maakuntauudistuksen johtoryhmästä ja poliittisesta ohjausryhmästäkin viime kuussa päättivät, että suosittavat tosiaan, ehdottavat kunnille, että näiden ikäneuvon suunnitelmien mukaisesti yhdessä maakuntavalmistelun kanssa edetään myös sitten hankkeen jälkeen. Me tehdään tästä lopputuotoksena semmoinen suunnitelma, käsikirja ihan tuonne Pirkanmaalle, semmoinen vähän yksityiskohtaisempi, että miten tämä homma juurrutetaan sitten, ja myös sitten tehdään tämmöinen lyhkäisempi käsikirja muille maakunnille käyttöön otettavaksi. 23.10. on meidän loppuseminaari, merkatkaa kaikki jo kalenteriin, siellä on näistä kaikista sitten vähän enemmän asiaa, sitten ollaan taas vähän tarkemmin lopputuotoksia osataan kertoa. Mutta loppuun vielä voin puhua varmasti just Marjutin ja Johannankin puolesta, että se mitä tämä on hanke tuonut on se, että voisin sanoa, että ihan niin kuin ennen todellakin niin kuin ei aikaisemmin ole näin laajasti Pirkanmaalla tehty vanhuspalveluissa yhteistyötä. Et kyllä tämä on madaltanut niitä kuntien raja-aitoja todella paljon. Me ollaan hirveästi työtunteja jokaisesta kunnasta tähän käytetty, yhdessä kokoonnuttu ja siitä iso kiitos kaikille täälläkin pirkanmaalaisia tänään istumassa, että tästä on helppo jatkaa myös hankkeen jälkeen ja siellä tulevassa maakunnassa, kun ollaan jo toisillemme tuttuja ja se vertaiskehittäminen jatkuu myös yli kuntarajoja. Kiitos. Kiitos Essi. Puheenjohtaja ihan tarkoituksellisesti antoi ajan mennä yli, koska omien alkujuurinöittensä takia niin tämä aloituskin ei alkanut ihan yhdeltä, vaan vähän yli. Eli nipistetään sitten siitä kahvitauosta, niin saat säkin Marjut ihan täyden ajan puhua. Tähän väliin varmaan, jos on teillä kysymyksiä, niin mielellään tähän nyt pari voitaisiin ottaa, niin saadaan vähän elävöitettyä. Siinä, ole hyvä. Sieltä tulee puhe, mikrofoni, odota ihan hetki. Kiitos. Olen Soili Syrjäläinen tuosta Avot-hankkeesta ja olen tässä kotihoidon ja omais- ja perhehoidon kehittämisessä oltu mukana. Mutta kysyisin tässä sitä, kun ollaan paljon meilläkin tätä palveluohjausta ja asiakasohjausta mietitty, että onko tässä yhteydessä nyt tullut, että tämä tavoittaisi niin kuin kaikenikäiset, että ei yksi oma ikäihmisi. Oletteko tätä pohtia? Kyllä paljon ollaan pohdittu ja just Pirkanmaan maakunnan, jossa tämä tämmöinen työryhmä ja valmistelu tässä on, niin tämä meidän työ on siellä tiiviisti mukana, että nämä hyvät käytännöt saataisiin sovitettua, levitettyä myös tosiaan niihin muihin ikä- ja asiakasryhmiin. Tietysti haaste oli se, että meillä on rahoitus tähän niin kuin ikäihmiskokonaisuuteen, niin tietysti me lähdettiin siitä, että me tehdään se ensin ja kunnolla. Joo, saako tähän vielä sen verran, että mun mielestä nyt valtakunnallista linjausta kyllä tässä odotettaisiin, että
tämä uudistus, sote-uudistus tulee, niin eihän se voi mennä näin, että meillä on niin ikäihmisille omat ja perheille omat ja näin. Että kyllähän me niin kuin, ja terveydenhuollolle omat. Että niin kuin tätä integraatiota, tällaista kokonaisnäkyä tässä palveluasiakasohjauksessaan kaivataan, että mikä se sitten onkin. Onko se sitten maakunnittain erilainen käytäntö tulossa vai mikä tulee. Mutta tämä on iso kysymys ainakin joo, tuolla meillä sote. Olen ihan samaa mieltä sun kanssa ja tässä nyt sitten aikaisemmin on nimittäin Pirkanmaalla töissä ja Tampereella töissä ja Essin kanssa tehty ihan kimpassa tätäkin työtä, mutta nyt sitten kun tuossa Kuntaliitos katselee, niin joo, ihan juuri tätä, että tällainen yleinen geneerinen malli olisi varmaan hyvä ja tietysti kun ihmiset liikkuu ympäri Suomen kansallisesti, niin jotenkin siinäkin kohtaa, että ne missä ne henkilökohtaisesti, tai että missä on se ensipiste, että kun ensimmäiseksi tulee jotain kysyttävää, niin se olisi ihan hyvä, että ne mallit ja toimintatavat olisivat joka maakunnassa samankaltaiset, ei välttämättä ihan samanlaiset, mutta samankaltaiset. Ja sitten tosiaan, että siinähän ne ihmisille ne palvelut integroituu ihan henkilökohtaisesti. Tämä on todella tärkeää. Ja vielä jatkaisin tähän sen, että vielä sekin asia, että kuka on ikäihminen, miten vanhuus ymmärretään, mikä on seniori. Kaikki nämähän tulee silloin, kun on ikäihmisille. Kyllä. Epäselvyyttä joo. Siitä, kuka kuuluu tällaisen ohjauksen piiriin, mutta ihan niin, hyvä. Niin, että kun se on yleistä, niin tavallaan kuka tahansa ja kyllä, siitä kyllä. Ohjautuu eteenpäin. Juuri joo. Näin. Joo. Tuliko vielä, tässä olisi vielä yhdellä voitus. Siellä. Joo, tämä on päällä. Mä oon Helsingin vanhusneuvoston jäsen, ja mä kysyisin nyt tästä, mitä sä esittelit tässä, että kuka tämän maksaa, kun... Eli siis kun ajatellaan, että maakunta ja sitten on kunta, ja nyt mulla on ollut se käsitys, että tässä maakuntauudistuksessa niin tämä sote-puoli karkaa kunnilta, ja se on tuolla maakunnan hoidettavissa, niin mulle jäi se kuva nyt, että kunnat hoitaisi kuitenkin tällaista toimintaa, mikä liittyy tähän soteen, että siinä on tämä verotuksellinen juttu, mua niin kuin jäi askarruttamaan, että kuka tämän maksaa, koska tässähän on luvattu sitä, että verotus ei nouse kenelläkään näiden uudistusten takia, niin että jääkö tämä kunnan maksettavaksi tämä palvelu vai antaako maakunta sitten rahan tähän palveluun? Tietysti maakunta hoitaa, maksaa asiakasohjauksen, että se, mitä ehkä mainitsin siitä, että kunta maksaa, niin on tietysti se, että kun kunnille jää se hyvinvoinnin terveyden edistäminen, niin tietysti heidän vastuullehan on myös se neuvonta, ohjaus sen osalta. Ja siihen tarvii rakentaa ne yhteistyöpinnat, että ei kunta voi käsiään pestä siitä, että maakunta hoitaa kaiken. Ja varsinkin se lähitoritoiminta, se matalan kynnyksen toiminta. Joo, mä just olin kysyä tätä, kun siinä on se rajapinta tulee niin kuin tässäkin asiassa, mutta se tulee myös rahassa se rajapinta, että koska kunniltahan kun häviää tehtäviä, niin kuntien verotushan pitää laskea. Ja sitten tässä on se ongelma tietysti, kun valtionvero on progressiivinen ja kuntavero ei täysin ole sitä, että ilmeisesti ne sitten valtiovarainministeriössä laskeskelee nämä eurot ja sentit sitten. Toivotaan näin. Kiitoksia. Siinä sitten kuitenkin isossa kuvassa veronmaksajat maksaa tämän koko hoidon, mutta että juuri. Niin, aivan, joo. Mutta mennään eteenpäin ja